Joo, moi. Meillä on nyt tänään tämmönen omanlainen drinkki. Tässä on sokeria, sitten Coca-Colaa ja mehukattia. Ja nyt sitten meillä on sellainen salainen ainesosa. Tuossa on mehukattia. Meillä on sitten sellainen salainen ainesosa, joka me näytetään lopussa. Ja nyt meidän paarimekko rupeaa näitä tekemään. Ja mehukatti kaatuu. Kaatuu ja kaatuu. Nyt päästään Coca-Colaan. Siellä tulee Coca-Cola. Näyttääpä hyvältä. Sitten sokeria. Tommonen jonkin verran. Sitten haetaan lusikka. Siitä otetaan lusikka ja sekoitetaan. Ja sitten salainen aines, jota kaikki olette odottaneet, on tämmönen Juicy Drop Pop. Juicy Drop Pop Apple Flower. On varmaan hyvä. Siellä sitä tippuu. Tippuu ja tippuu. No nyt vielä sekoitetaan. Ja nyt me juon näitä. Aika hyvää oli. Kyllä pitää, jos 10 pisteestä pitäisi antaa, niin kyllä tuli 9,5. Joo. Ehkä vähän vähemmän makeampi olisi saanut olla, mutta muuten hyvä. Joo. Nähdään sitten ensi kerran. Moro!